Mikäs ne on tunnelma? Aivan helvetin hyvä. Mikä tässä vois mennä vikaan? Mikä tässä voi? Oletko sitten joutunut niinku nuorisokaan? Miten sä oot täällä junnujen puolella? En mä tiedä. Sä et tulla Tää kiamurtelee. Hei! Kuka se oli? Vaihdoitko sä paitaa? Ei, mut treidattiin. Agentti oli aggressiivinen. Pidetään tänään hauskat ja turvalliset höntsyt tässä. Vaihtakaa paitoja vaikka vastapuolen kanssa, jos tuntuu sille. Ja ottakaa muistoksi paitanne mukaan. Ja ne, jotka on kauemmin pelannut, niin voi ottaa vaikka sinisen ja punaisenkin. Että mitään en vie enää tänään kotiin. Ja sitten mä ajattelin, että ennen kuin aletaan pelaa, niin ihan lyhyt hiljaisuuden hetki, että pari trinssiläistä mä tiedän kuolleen. Tuomas Päärendi oli meillä maalivahtina silloin. Hänet on aika vienyt valitettavasti ennenaikaisesti. Ja sitten Joni Hakala. Niin pidetään ihan pieni hetki hiljaa heille. Aloitin maalin teolla ja yritän tehdä nyt toisen. Okei. Vaihtaa! Ronkainen vetää vähän pitkää vaihtoa, että sillä voisi joku huomauttaa. Se vähän... Mikä on tunnelma? On kyllä tosi hyvät, että nyt ollaan tappiolla 1 maali ja hieno mahdollisuus tulla takaa. Olet ollut aika tehokkaana. Ihan älytön. 4 ainakin plussa. Joo, ja taas nyt on 2 täytyy tehdä. Oh. Heti kun me ei oltu kentällä niin... 99 perustettiin seura, ei ollut poika vielä syntynyt, mutta hieno pelata. Mitä mallaa? Mitä mallaa? Kuka teki? Kuka kohan? Brian Leeds. Oliko se Brian Leeds? Johtoasemaan! Eikö mentihän me johtoon tässä alussa? Punainen väsyy! Janne metrin paitsi. Ei oo pappiakin!
noussut. Mikä siinä on tunnelma heti rankkarin jälkeen? Ahdistuneet. Helppo. Huikee oli hei! Harjoja. Kättelyllä. Musta lippu nostetaan, tämä vielä kostetaan. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. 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 Loistavaa. Kiitos. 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 Laitoiko sä Rainille mitään? No ajattelin silleen vähän. Kolmas syöttöhän jaetaan. Joo, muutama. Mitä 2-1 tulee jokaiseen? Tänne. Sä kyllä sovi tässiäkin sotisopaa. Tästä täällä on huhua, että olette lopettelemassa niinku uraanne ja pitääkö paikkansa? Vastaako Raine kuin vanhemmin? Joo, tossa alkanut olemaan kuitenkin sillä, että se tullut vähän niinku maha täyteen, sen verran pitkä soppari päätyy nyt, että ajattelin alkaa tekemään jotain oikeita töitä tässä, että vähän loukkaantumiset vaivannut ja epikriisi pitempi kuin pisteputki, niin pakko johonkin lopettaa ja sillä nöyrin mieli ja kiitollisena tästä isosta jutusta. Iso osa elämääni ollut tää, että kiitoksia joukkueelle ja koko yhteisölle. Miten sitten maalivahtipuolella, niin onko vielä paloa kentälle? Ei, kyllä tää oli tässä, että aivan kaiken tänään jätin kentälle ja seuraavaksi on varusteiden polttaminen Hakamettän pihassa. Joo. Riihimäen ongelmaiden laitoksen. Joo. Mites osaatteko sanoa montako seppää tässä on pyörinyt teillä joukkueessa? Olisiko joku rontti parisataa yksittäisen ottelun edes pelanneita? Yli 100 varmaan, en tiedä. 150 meni jo aikoja sitten rikki, niin haluaisin uskoa, että se 200kin menee. No onko mitään vierotusoireita, kun ei enää öiseen aikaan tarvitse mennä tonne? Ei, nukkuu paljon paremmin. Tavallaan kun se melkein 2 vuotta sitten pelasi sen viimeisen pelin, kun teillä on itteensä, niin se jotenkin sillä niin siinä kohtaa oli, että joo, tämä on aika selkeä, että nyt tähän loppuun, mutta kyllä eilen oli vähän sillä lailla, kun alkoi miettiä, että mä laitan nyt se kerran vielä, niin alkoi vähän urheiluromantikko herkistyä. Joo, tämä oli kyllä hieno tiimi ja hieno kaikin puolin. Että hieno tarina. Kiitämme pelaajat tästä näin ja alamme mediassa sitten ääneen. Joo, kiitoksia.